Joo, tässä on vähän semmoinen nyt kiitoksen hetket. Ja tuota, niin tosiaan, niin jos se Päivi siellä vällyjen alla nyt jossain katselee tätä lopetusta, niin kyllä täytyy nyt sinne lähettää semmoiset terveiset, että siitä huolimatta, että et ole ollut paikan päällä, niin täällä on kaikki sujunut kuin rasvattu, mikä kertoo kyllä ihan uskomattomasta organisointitaidoista. Että kiitokset Päiville sinne todella paljon, että ollaan saatu nauttia hänen työnsä hedelmistä. Mutta samalla haluaisin kyllä sanoa, että meillä on täällä paikalla ollut nyt semmoista suunnitteluryhmääkin täällä, ketkä on siis ollut tämän Päivien suunnittelussa ison kanssa yhteistyössä. Ja täällä on muun muassa Tuija paikalla sitten ja Monika istuu siellä. Monika on osallistunut näiden Päivien suunnitteluun ja sitten Niina Östmania on nähnyt täällä tai Veronikaa. Joo, okei. Okay. No Petteri Heino ei ole paikalla eikä Jaana Jokinen minun havaintojen mukaan. Eikä tuo Kaisa-Maria Rantajärvi, mutta he on myös osallistuneet näiden Päivien suunnitteluun. Annetaan kiitokset myös heille. Kiitoksia ja kiitoksia meidän opiskelijalle Jutalle, joka edelleenkin on täällä paikalla ja tekee koosteen tämän päivän annista. Ja Sirpa Kantorille, joka on toimittanut teille kopioita ja nimilistoja ja tehnyt monenlaista hyvää, että päivät onnistuisi. Eikä vähiten kiitoksia tämän talon porukalle siitä, että täällä on yleensä niin kuin hyvä henki ja täällä on hyvä ruoka ja tällaiset, jotka auttaa tekemään siitä tapahtumasta sellaisen, että voi keskittyä siihen asiaan. Samaten tietysti kiitoksia striimaajalle. Hän on hyvin uskollisesti siellä tehtävänsä hoitanut ja auttanut siinä, että kaikkien ei ole tarvinnut sitä eskorttia, ei käyttää eikä käynnistä. Mä just ajattelin tässä yksi hetki, että noista striimaajista kehittyy kyllä semmoisia kaikkien alojen asiantuntijoita, kun he kuuntelee erilaisia seminaareja, että tieto myös kasvaa hurjaa vauhtia. Mutta sä sanoit, että mä saisin sanoa, että jos mulla olisi sellainen toivomushattu päässä, että mitä mä toivoisin, niin mä nyt sanon tässä pari semmoista, että jos minä saisin päättää, jos mä olisin kunkku Julien tai joku muu kunkku, niin mitä mä toivoisin lastensuojelulle? Mä toivoisin todella paljon, että meidän yhteiskunta ikään kuin näkisi, että lastensuojelussa tarvitaan voimavaroja. Mä oon henkilökohtaisesti yrittänyt tehdä jotenkin työtä sen eteen, että tämä asiakasmäärä asia saataisiin nyt lopultakin järjestykseen. Mä todella toivon, että se ratkeaa. Että minun mielestä on kohtuutonta, että joudutaan tekemään ihan kohtuuttomien asiakasmäärien kanssa töitä. Mutta kyllä mä sitten toivon myös, että jotenkin tämän ikään kuin aika semmoisen ikävän kiven, kun me saadaan se käännettyä, niin sen jälkeen sitten meillä alkaisi vahvistumaan semmoinen hyvä lähijohtaminen ja selkeä ymmärrys lastensuojelun perusasioista, osaamisesta ja niistä yhteistyön periaatteista. Ja sitten mä oon kanssa kuullut tähän jengiin, jotka on ihan hirveän innostuneita tästä systeemisestä työotteesta, että mulla on semmoinen harrastus nykyään, että mä kaikkia perheterapeuttisia ja systeemisiä artikkeleita lueskelen illat pitkät ja oi, että tuokin on kiinnostavaa ja tätäkinhän voisi Suomessakin miettiä ja tämmöistä Liisa Ihmemaassa meininkiä on. Ja mä toivoisin, että meillä olisi niinku rauha edetä nyt tässä systeemisen työn niinku käyttöönotossa ja kehittämisessä ja just niillä sopivammilla asiakasmäärillä ja tarpeeksi pitkän aikaa, niin että meille rakentuisi sitten siinä yhteydessä myös mahdollisuus sen näytön ja vaikuttavuuden ja vaikutusten tutkimiseen, koska ilman semmoista riittävän pitkää rauhallista kokeiluaikaa, niin ei me pystytä sanomaan siitä ihan lyhyellä ajalla vielä mitään. Sitten mulla olisi vielä semmoinen toivomus, että, ja minä olen siitä jo niin kuin nähnyt paljon ituja, että meillä vahvistuisi semmoinen itsestään ylpeä ammatillinen lastensuojeluyhteisö täällä Suomessa entisestään. Hyvin pitkäjänteisesti, jolla olisi kyky sanottaa, että mitä me suomalaiset lastensuojeluihmiset ja asiakkaat niin kuin pidämme hyvänä lastensuojeluna ja mihin me sitoudutaan. Et jotenkin mä toivoisin, että me saadaan elää semmoisessa maailmassa, jossa tämä niin kuin jatkuu. Sitten mä tietysti toivon niin kuin osana tätä systeemistä, että tämmöiset uimarata- ja hevospilttuhörähtelymallit vois jäädä historiaa ja että me oikeasti opittaisiin tekemään sitä rauhallisesti hyvin sanotettua yhteistä työstä, jossa on eri äänten kuulemiselle tilaa. Sitten ihan henkilökohtaisesti tästä kohtaamisesta, että miten me vaan opittaisiin olemaan ei-tärkeileviä, eläviä, läsnä olevia, hyväksyviä, joustavia jokainen tahollamme, mutta miten myös organisaatiot ja rakenteet tukee sitä. Ja sä sanoit tuon, mikä se oli se joku Mahatma Gandhin tai joku, niin. Mutta mä kuulin yhdessä kansainvälisessä konferenssissa semmoisen poliisinaisen viisaan
jotenkin lopetuksen. Hän sanoi, että elä jokainen päivä niin kuin eläsit paremman maailman ensimmäistä aamun sarastusta. Ja mä ajattelen, että se on kans ihan hyvä lopetus, että uskotaan siihen, että hyvää tästä vielä tulee. Kiitos Päivi, kiitos THL:lle ja sille työlle, mitä olette tehnyt koko LAPE-hankkeen aikana. Ja tähän mennessä se on loistavaa, että meillä on näin sitoutuneita asiantuntijoita, että heidän yöpöydälläkin on systeemiset mallit. Minulla on vain yksi toivomus ja minä toivon, että te jaksatte toivoa. Et niin kauan kuin meillä on toiveita, niin meillä on toivoa. Pitäkää hyvä huoli itsestänne ja antakaa ne palautelomakkeet. Hyvää jatkoa. Kiitos. Hyvä, kiitos.